Hello! Tervetuloa joulukalenterin ihmeisen maailmaan. Tänään vuorossa Tossi käsille. Hei, Tossi käsille. Nousia seisoo valmiina paikalla ja nyt se pitäisi lähteä heittää. Mistä napataan kiinni? Eka pikku tipsi. Älä nappaa liian ylhäältä kiinni. Toinen, älä nappaa liian alhaalta. Ei oikein saa kunnon otetta ja useimmiten luistaa aika helposti. Mihin kädet asetetaan pohjalla, niin olisi se, että etusormet löytää lonkaluiden päät. Tuosta aika tarkka hyvä kohta. Jos käsiä vähän heiluttaa rennosti, eli ei luoda mitään jännitettä sinne olkapäihin ja ylävartaloon. Ja kävellään tähän näin ja pysäytetään käsi paikalle ja käsi paikalle. Nyt pysyy kädet nätisti rentona. Ei ole jännittävä asento, ei mennä liian alas. Ei olla liian lähellä, eikä olla liian kaukana. Vaan rento, hyvä, kevyt asento. Nousi ja nappaa ranteen päältä kiinni. Vähän ehkä poikittain tosta kämmen selän päältä. Hieman viistosti kiinni. Käsi nätisti siihen paikalle. Rannet tuet kautta tällaiset huivit on kiva, niin siinä on vähän jotain pitopintaa. Muuten saattaa hikinen ranne liukua aika nopeasti ja nousijalle epämukava siinä pidellä kiinni. Sormilla ei juurikaan tarvitse alkuun yhtään mitään puristusotetta ottaa kiinni, ettei luoda turhaa jännitettä minnekään tänne. Seuraavaksi lähdetään hakemaan se ponnistus ja tehdään pieni käyttö ylöspäin. Eli lähdetään käymään syvältä alhaalta. Yleensä kannattaa laskea siihen mukaan 1-2 ja pikkasen nousi ottaa happea sisään tai varvistaa, riippuu mikä vähän tapa. Ja nousi ponnistaa ylös, mä annan hänen ponnistaa seuraan käsillä mukana, minne hän lähtee ponnistamaan. 1-2. Tuossa mä mietin, että mä menen vähän väkiöille ja rantio ja hartiat on samassa linjassa ja kauhassa alas ja sitten räjähtävästi ylös. Ja sivulinjassa just tuntuu siinä, että kun nousija ei pääse eteen, niin se kippaa pois. Hyvä ja sieltä korjautuu. Näin hyvä ja käyttö. Ja eikä tuu päin, niin mä pääsen heittämään nätisti suoraan ylöspäin. Sinne minne nousija ponnistaa, niin sinne mä pyrin heittämään. Tärkeä siinä Tossin lähdössä on, että annetaan sen nousia lähtee ja suoristetaan nopeasti se lantio, niin kädet lähtee rennosti ylös. Seurataan missä nousee jalat, eli kyynärpäät tuodaan alas. Jaloista otetaan kiinni, jousto paikalle. Pompautus ylös, korkeasti lantiosta kiinni. Hidastus hieman rinnan päälle, jaloilla alas. Sitten kun me ollaan siellä käsillä, niin mä koitan miettiä, että mun paino on niinku tossa keskellä kenkää, kenkän nauhojen kohdilla ja sama, että lantio lepää siinä niinku samassa linjassa. Perusotteet. Tässä kengän keskikohdalla niin nousijan paino sieltä tulee, täällä kengän nauhojen päältä tässä alueella. Niin koitetaan rannetyvi ja keskari saada menemään tähän keskikohtaan. Etusormi ensimmäisen nivelen kanssa lepää just tuossa kantapään reunalla. Peukalo olisi täällä sivussa tukemassa suurin piirtein samassa linjassa kuin toi sääri menee. Se pystyy työntämään ylös, vähän vetää alas. Toiset 3 sormea lepää täällä sivuilla. Ei juurikaan tarvii suurempaa puristusvoimaa. Riittää, että siellä on pieni pito paikalla. Nousija myös katsoo, että pikkasen pitää varpaita auki siellä. Voi ehkä vähän ajatella, että se ottaisi vähän kuin kiinni. Että nilkka tunnetaan, että se on aktiivinen, se nilkka ei lähde liikkuu. Jos nousijalla ei ole aktiivista, niin nilkka liikkuu paljon. Ja heti kun siellä on vähän aktiivisuutta, niin se nilkka on paljon jämäkämmin paikalla. Yhdistetään kaikki yhteen 1 tossi käsille, pompautetaan siististi alas. Tässä tossi käsille, step by step. Toki monta pientä nyanssia on, riippuu millainen se pohja on ja millainen nousija on ja miten ponnistus menee, miten ylävartalovoima ja jalkavoima ynnä muuta. Laittakaa video tulemaan, niin laitetaan vähän kommenttia, jeesiä ja tipsejä. Mutta yksi tärkein asia, kun heitellään näitä hulluja ihmisiä sinne ylös, niin pidetään huoli, että ne pysyy turvassa. Eli käytetään spotteria, kun lähdetään harjoittelemaan ja menee yksikseen sitten tekemään paristuntia ja pohja nostaa yksin nousijaa. Niin pidetään huoli, että ne pystyy luottamaan meihin, eli ollaan luottamuksen arvoisia. Spotterit mukaan siihen. Hyvää joulua kaikille!